On se nyt joku. Onks nää vittu ollut missä se luukku on? Nää kaksi on ollut täällä jonni aikaa. No ne voidaan ottaa just ne, sitä ei voi syödä. Vasta se, että sitä pääsee sinne. Juuri oikein tarvitse. No niin, ops. Sehän pitää ollakin sun. Onko se mitään? Ei. Ei tuolla ainakaan pohjaa jalkoissa. Sulla on lyhyemmät jalat, mutta pääsit mua karkuun. Saat sä kalat missä ne kalat olisi hyvät, ne olisi siinä etukuvassa? Otetaan toi yksi, toi on niin kuvottavan näkö. Tää pitää varmaan laskea veteen, ota. Repäse niinku se sieltä ylös. Me ollaan nyt täällä Siuntionjoen Viiktreskillä. Kuvataan miehiä virralla. Mieskalenteria. Eräänlainen tällainen rahoitushomma tähän elokuvaan. Tää on aika vaativaa hommaa. Kuvaakse jo? Ei tällaisia meikimuffeja kuin ihan kunnon kamaa. Täällä voisi saada surjaa sitä. Saisin vähän Saatais maksettua tää projekti. niin. Kuka? Oliko sulla pilkki? Ei ollut. Mä luulen, että sä pilkit. Ei. Tällä. Onks valmiina? Kohta lähtee. N-Y-T. Nyt! Yes! Det var det! Nyt sä voit irrottaa. Onko se jäätynyt käteen? Onko siinä filmikautta? Joo. Kiitoksia. Tääkö oli tässä näin? Joo, mies on saanut. Milloin päästään avantoon? Milloin päästään avantoon? Vaikka heti. Katsotaan luontoa. Mikä se tollain nyt lähde? Sytytetään siitä. Pitää roihuu kunnolla. Eiks ne? Vähän näin katse tonne, että tulee niinku profiili. Koita vähän käännellä, että se olisi niinku ihan ilmiliäkeessä. Silleen niinku... Vähän roihun. Kyllä se kohta lähtee oikein kunnolla. 3 jättää tää kuvia, kai nyt joku on hyvä räpsi. Now we're talking. Nyt et tuleeko tämä kunnolla? Topi vaan. Siitä vaan sama. Jalka vähän ennen ja... Nyt se savu tulee. Ei saa tätä.